katsotaan vasta loppusuoralla. Ja esteet kuitenkin ovat sellainen laji, jos sinä haet vielä tuntumaan. Tänkin väliaikana Kymppillä 1.13.30 samaan aikaan. Palkinnot jakaa Olympiakomitean puheenjohtaja Jukka Kuirio Lapuan Virkiä 13.30. Akemi Masadan johtaessa. Ei tarvitse, tässä on aikaa parannella sitä, että se on... Ei koska... No, Leena Tekkenberg. Sinö 10, 68. Mutta kaikki katsotaan vasta loppusuoralla. Ja esteet kuitenkin ovat sellainen laji, jos sinä haet vielä tuntumaan. Tänkin väliaikana Kymppillä 1.13.30 samaan aikaan. Palkinnot jakaa Olympiakomitean puheenjohtaja Jukka Kuirio Lapuan Virkiä 13.30. Akemi Masadan johtaessa. Ei tarvitse, tässä on aikaa parannella sitä, että se oli... No, Leena Tekkenberg. Sinö 10, 68. Sitten kolmantena numero 4, Tuija Toivonen. Ja kolmas, mentää 58. Kaksikymmentä kuusi.